Ready. Stand by. Finish unload. Clear. Hammer down. Range open. Aika 16.73. Aika hyvin. Ei se on puolet liikaa. Se tuli aika sopivasti sinne. Ei kuka tolleen vielä ampuu. Mä mietin, se tuli todella sopivasti sinne. Tällä oli aikaa ampua vaikka mitä. 3 tuossa kelkassa on katoavia, että siihen ei kaikki. Vähän huonoilla osumilla. Oli 3 D-tä, mutta tietysti oli bonustaulutkin veijätte. Se vähän tulee. Ampumaradon osas päiväkirjalla. Aika oli paras koulu. On taulu. Nekin on katoa. On siellä 30 pistettä. Mitä sun meni toi? Onko sinulla joku 2? Joo, sama. Mä vedin, mutta mulla oli 3 D. 2. Ei mä ajattelin siitä, se on. Mä oon pari sekkaa sulla perässä ja mulla on 3. Vähän niin. Mitä tänään? Tää näytti ihan hyvältä. Yksi maikki. Joo, mäkin vähän joutunut paikkana. Kovin aika. Joo. Ja se huomasi. Kyllä säästää aikaa. Siellä oli jo aikaa ampua vaikka mitä. Joo. Sieltä aina vähän lisää nekin. Pitäisikö se olla näin? Oliko sulla kelkassa? Mitä? Kaksi vielä. En tiedä kannatti. Hyvältä se näyttää. Siis jos ei siis olisi tositakin loukkaa, niin aktivoinnin sai sen kullan. Oli mielenkiintoinen tapa. Eli ampuu Mikko ja valmistautuu Antti. Range close. Load and make ready. Eikö se ole tosta eteenpäin? Niin varmaan yksi, kun tuon takaikin puolella. Mä kattelin kylttejä. Ready. Stand by. Finish unload. Clear. Hammer down. Range open. Aika 2546. 2, 4,